Miten se pääsi ylös? Creeperiden juonet jotenkuten tiiä, mutta sitä mä en kerro sulle. Monessa kertaa tuo oli, kun sä kuulet tämän jakson aikana. En mä muista. Katsoi tää tyyppi taas sieltä tipahtaa, että kohta se kuolee taas. Ei, mä oon niin paska, että mä kuolisin tolle. Mielenkiintoisen näköinen puu, kaksi puuta yhdessä. Toivottavasti mun staffit ei räjähtänyt. Tuo mukaan ei räjähtänyt. Minä sit meni kaikki puut, no hyvä, ei osaa ainakaan räjähtää. Niin, eli se mitä mä tässä suunnittelin, niin tuohon noin. Jaha, seuraa skeletoni. Tuohon tulis taas tällainen. Ja tähän tulis. Joo. Ei. No, elikkä... Tuosta pitäis hakata tuo... Mä käyn nyt tekemässä sen kirman, kun mä saan tuosta kuitenkin puuta kohta aika paljon. Ai, mulla oli täällä yksi paskana oleva kirves. No joo. Sehän... hittolainen. Se kuu nyt on hienommat reunat. Missä? On talossa. Ahaa. Vittu, taas creeperi jahtaa. Onneksi mä huomasin sen. Niin, se on sulle vähän myös, et ois huomannut taas käynyt silleen Excel etsin blow up. Niin, ja sit sen jälkeen se on ollut vielä talossa. Mä taistelen sitä mun talossa. Kuole, paska! Kohta Excel kuole. Taas mennä. Ei, mä sain gunpoweri, jes. Mulla on 12. 15, I mean. Meant. Miks mä sanon näin? Tämä team. Da-da-da-da-da-da. Tuo taas piti olla tossa. Joo. Normipäivä. Basic day. Jep. Noin. Elikkä... Jos mä laitan rakentamalla tuon kohan tänne toiseen mestaan, elikkä se lähtis tuosta noin. Sen jälkeen tulee... Kun tuo on tuossa tolleen, niin tulee tuohon ja tuohon ja tuohon. Tää tulee tämmönen pieni mukava matala maja. Joo, tää näyttää ihan hyvältä, että vois toteuttaa tästä itse asiassa sitten. Mulla on vaan se tunne, että mun kiveet ei riitä lähimaan aikaa tässä hommassa. Helposti. Jotenkin on vaan semmonen tunne, että ei. Sehän nähdään kohta. Perhana! Näin, joo. Tosiaan meillä nyt sitten vähän silloin jäi kuvaamatta silloin maanantaina. Tuo joo. Minecrafti. Mutta se nousi jo tässä, vasta tässä vaiheessa tänne, että meillä jäi silloin kuvaamatta, mutta... Koska se... ikihanat häiriötekijät. Oliko meillä häiriötekijät silloin? Sinulla oli. Ai niin, minulla jo oli. Mietin kanssa. Hitto, kun tässä keskittyy muuten rakentamiseen, niin yhtäkkiä... Niin keskittyy, mä etenkin mä ajattelin, että ei hitto, nyt pitää kyllä jotain saa. Hehehe. Niin mä olin sillä, että vittu, nyt tulee hyöna tala, ja mä sanoin, oi vittu, mähän vittu jäädyin tähän, kun me kuvataan tässä. Niin. No joo, pikku vikoja, se mukava silleen, että kun rakentaa ja feilataan tämän rakentamisen kanssa. Näin. Joo, sitten tuonne vaan, ja tämmönen nätti pieni huone. Jos. Seuraavassa osassa sulla pitäisi mennä kyllä kaivelemaan. Eiks niin? Niin, tai tekemään jotain muuta hienoa.
Mä voin ajattelin, että voitais mennä kaivaa ainakin jotkut uudet tunnelit, koska mulla loppuu kulta. Yllä. Mä 60 näitä mitään. Ai saatana, mä tipuin katolta. Siis saatana, tämän katollekin pitää tehdä joku ihme jutut. Turvavaljat sinne. Excelin, tähän peliin uusi modi, Excelin turvavaljat. Tipu niin vähän. Sen tong jää jo roikkumaan sitä ilmasta vaan jotenkin. Se on hyvä keksintö. Joka osaa javaa, niin voi tehdä. Joo. Pistetään kiinni siihen talon seinään aluksi, että Excel tulee putua koeajamaan. Ei riittänyt nämä mokomat vielä. No, pitäkää tekee vielä lisää, että saadaan näitä nää. Onks sun koplestone? Mulla on sitä vielä vähän, mutta ei oo kauaa. No mulla tarvisi tähän kattoa sitä vähän. No mäkin tarvin, mulla on kohta muuten katto valmis, jos tuli vielä, että täältä katolta puuttuu yksi olennainen elementti, joka yleensä taloissa on. No. No en mä sitä sulle kerro. Niin, nyt se tietenkään mulla mitään. Vielä. Mä sen kohta. Mä. Olisiko meidän talolla koplestona, tiedät sä yhtään? En. Pitäisikö mennä kahtelemaan? Sää voit käydä kattoon, kun siellä ne. Perkele, tähän taloon uppoo tätä näin. Kakoo, mulle jää 5, tää ei riitä siihen, mitä mä tarvin. Mutta muuten käy Netherissä jossain välissä. Ai niin! Pitäisikö meidän mennä seuraavassa osaa sitten maan alle ja hakemaan Netherportaalin materiaaleja? Joo, vois mennä hakemaan sitäkin. Obsidian. Ai vittu, mä unohdin, että tossa on toi ihme pleasure plate, niin se avautuu itestä. Mä ihmettelikin, kuka helvetti mulle avasi ova. Pleasure plate. Niin. Onko se tää valitettavaa? Excel iäntiminen. No joo. So. Noni, tämmönen pieni somama ja. Joo, ei täällä ole yhtään koplastona, meidän pitää mennä hakemaan sitäkin. Tai mun pitää myös hakkaamaan. Pirkeli. Mutta tosiaan mä menen tästä syömään ja jatketaan kohta. Se on moro. Niin, tai Excel menee ja minä jään tähän rakentamaan. Nonni, Excel tuli ja mä vedin tuossa tommoset pienet nopeutukset netisti. Rakentelin taloni valmiiksi sillä välin, kun Excel oli menossa ja nyt sitten Excel tuli viimein takaisin. Tuu katso, mitä mä tein täällä. Mä huomasin, että oot ylhäältä. Mä tarvii koplistone, onks sulla? Kävit sä hakkaa? No mä hakkasin tuossa äsken ihan vähän sen, mutta sä et oo vielä nähnyt, mitä mä oon tehnyt. No ei mun tarvii. Minä menen hakkeen koplistone. No, jos tuut hakemaan multa, niin saa sit sitä siinä samalla. Noi pit! Tuu mennä hakea sulta, ei? Okei, mulla on 27, riittääkö tämä? Ei. Älä sitten tulla. Jaa, vitun creeperi. Oh, se jahtaa mua. Who mad? No. I sad. Tihi. Mä olin joku suunnitelma näille nää. Ah, tuohon vielä yksi.
Mitäs helvettiä sit zombi teet täällä? Sulla on uima party täällä. Se onko tossa silleen party time? Joo, ja tuohon kaksi porttia, niin sitten kaikki on hyvin. Tää et itseasiassa vois aika kolmestainen. Perhana ei ihan riitä tikut. It's party time! Ai, mä unohin tuunkin, et siihen tarvii kaks mun. Noin. Nyt täällä sitten mulla on hieno kämppä. Tää on oikeastaan valmis. Nice. Miten se voi olla valmis? No, miten tää ei voi olla valmis? Sitä mä en tiedä, kerro se mulle. Perkele. Mä saan sen fiksattua nuulena. Ja kukaan ei huomaa mitään. Näin. Ei ainakaan Excel. Noin. Tänne vaan kun saa sängyn, niin sitten taas tämmönen kunnon hieno yläkerto. Täällä hakkaa cobblestone. Vähän erikoisemmasta paikkaa. Hakkaa cobblestone vähän erikoisemmassa paikassa. Ai hittolainen, nyt mä tajusin yhden virheen, minkä mä olin tehnyt. Eikä tää riitä, mä en jaksa enempää hakkaa. Tarvitsin yhden hiilen. Kaksi kaapajalla soihtui. Hop, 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 hop. No perse, mikä pudotus tossakin. Missä? Tossa joku oli tehnyt ansalittia, vaikka minä olisin tehnyt sen. Jaa. Moi skeleton, oot se ystävä. No etto, kuole pois. Tähän on mielenkiintoinen. Swim, swim! Kaikki hyppii peri. Joo. Ammu mua, niin mä puustaudun. Se on muuten helvetin rumaa talo. Ai sun vai? Sinu. Ai sun vai? Sinu, mä kävin lainaamassa sulta tuota... Et mennyt lainaa mitään. Et! Paljon sä otit? Tuot kaikki takas. Mä otin 14. Noni. Vaivalla hommasin kaikki ne. Älä puhu palturia. No oli mun hommaami. No joo. Yhteinen hyvä prasva. Ei. Joo. Takas. Miks sä hiet mun talolla? Koska mä teen jotain nyt. No. Ui saatana jopa. Vanhoja miehiä ei saa pelästyttää tollu. Mitä sä teet? Mä fiksasin. Okei. Okay. Toi Joppi oli itseasiassa nätti mitä sä oot tehnyt. Mäkin voisin tehdä sama. Lol. Muutenkin voitais leventää varmaan kahteen, niin tais, ei olisi näin ahdas. Mulla oli äsken ruudussani valkoinen piste. Ja se pastikainen passu kuin mun ovea. Vapaa pääs. Mitäs helvetti, mun ovet tuli täällä auki. Ideko. Jumalauta, täällä on jossain hämikseen menevä reikä. Hyvä, eikö luulta vai mitä mä ikkunan. Vielä. Joo, nyt mulla on kaikki näin. Mun talo olisi nyt takalla aivan joo. Mä muistan, onhankin mitä muuten tulla graveleille tehdä. Ei pykää siitä. Ja sähän et tuu sisälle. Teitä ei kaivata täällä. Mä tuun sun talolles kohta. Miks? Tähän meidän talojemme välille. Puhutaan hyvä suomi tänä päivänä. Välille hieno polku. No ei varmasti tehdä. Kenen luvalla tuolla pihalla on jumalaton määrä creepereitä? Minu. Vittuun täältä!
kenen luvalla järven pohjassa on dirtti? Minun luvalla. Pois. Ne pois, puoli pois. Näin. Tuun taloon vielä aika keskeeränä. Mikä se semmonen sana? Mä tiiä, sä tuon vaan kulma jossa. Perkele, Joppi! No? Aiheutit ton yskähdykseni. No älähän nyt, mulla on kylmää kahvia ATM. Ei oo kiva. Okei, nyt on... Ai vittu, kai moikin riippuri. Äppäs sinne. Mä tähän tässä ottaa tää tieto. Mä tein tähän tieteisuuteen. Miten sä ajattelit tehdä sen kahden leveen? Mä tain ainakin täällä mun samalla lailla kuin sinä siellä. Kunni, mitä ajattelin tehdä? No mä tiedän. Asti, löi tyhjä. Näin. Tuohon, tuohon, tuohon ja... Tässä on samalla muuten hyvä määrä tuota hiekkaa. Niin ja koplista näin. Ja mä tässä suunnittelen. Varmaan näin. Tässä tuonne nuo säädit takaisin, kun nyt ei sitä kuntakaan poistua. Oho, mikäs se oli? Mä ajattelin korvaa noin rappuset noilla. Tikkaa taittelin korvan rappusilla. Aa. Semmonen ois plääni. Plääni. Tähän väliin, et saa ois laika plään. Näin vähän tuosta... rannan tasoitusta. Joo, tuosta saa aika hyvin tota tasaasta sitten tehtyä. Saa tehtyä tätä vähän matkaan. Hitto. Pitäis muuttaa tuosta yksi klassi pois. Miltä tää näyttää tää polku? Tässänä. Tavoitteena on, että on jotenkuten kahden tommonen leveä, niin... sitä koottais täältä vähän... nostaa tuota noin. Joo, ehkä tää on näin parhain tähän. Ei tuu ihan tasainen, mutta ei se meitä haittaa. Eksele, minne sä kaivat? Kui? Siis mitä sä kaivat ja minne sä kaivat? Salaista käytävää, jota sä et sä koskaan tullut kattomaan. Hyvä, mä tein sille meni tää polkua tuonne meidän talolle.
talojen välillä. No ei, siis polku, siis semmoista alatietä, mitä siellä tehtiin siellä. Siis se, mä laajennan tätä nyt kahteen. Niin sitä, mikä siellä alhaalla on. Niin sitä mä teen. Joo. No, mä ajattelin, että mä teit siellä tätä samaa, mitä minä, niin. No. Periaatteessa kyllä, mutta alhaalta. Niin joo. Tästä saa sitten tehtyä vaikka laiturin tuohon. Mutta näytti syvän. Lampi. Siitä sitten eteenpäin voit kaivata tää näin. Saa tuostahan raastetta ja nyt kattoo missä pääsi sun talous. Missä sun talon etuovi muuta? Piilossa. Mhm. Kaikki on piilossa. Se on hyvä tietää, kato, kun sitä ei pysty mitenkään tekemään sitä silleen hienosti. Sun talon ovikin on sitä paitsi ihan päinvastaisella suunnalla, millä tää polku menee. No pikkuvikoja. Niin kuin iso enioppi sanois. Aivan. Ai mä kaivon melkein luolaan.